koulu. Hä? Hyvää huomenta. On aika herättää, baby. On aika nousta ylös. Ensin peseydytään. Istu. Katso, mitä Karl syö aamiaiseksi. Valmistatko aamiaista pikkuveljellesi? Kyllä. Karl, mennään aamiaiselle. Minä sekoitan. Nyt kaadetaan appelsiinimehu. Vai niin? Tarvitaan syöttötuoli. Tässä se on. Minä teen sinulle muroja appelsiinimehulla. Tarvitsen kulhon. Ja muroja. Mitkä valitsen? Nämä. Puristan mehun suoraan kulhoon. Aha, mitä seuraavaksi? Minä ruokin Karlin. Nyt Karl pitää ottaa pois tuolista. Vai niin? Minun pitää ruokkia, baby! Vai niin? Minun pitää ruokkia, baby!
better. Onko herkullista? Hieno tyttö, söit kaiken! Nyt pitää pyyhkiä huulet! Tuoli pitää myös pyyhkiä. Puhdasta! Äidin koulu! Äitien koulu! Baby, nyt vaihdan sinulle vaatteet. Ahaa, baby, sinä tarvitset uudet vaatteet. Pitää mennä kauppaan. Hyvää päivää. Minä tarvitsen vaatteet vauvalle. Hyvää päivää. Mitä te haluatte? Meillä on saappaita, uusi sarja uimapukuja, kylpytakkeja ja paljon muuta. Minkä koon tarvitsette? Koon? En minä tiedä. Tiedättekö kuinka pitkä vauvanne on? Tai kuinka paljon hän painaa? Ettekö mittaa häntä? En. Minä en tiedä, miten se tehdään. Menen katsomaan, miten äidit tekevät sen. Leluja. Oi, mihin vauva on viety? Vaaka. Äiti mittasi painonsa vauvan kanssa. Yksin äiti painaa 54,3 kilogrammaa. Mielenkiintoista. 61,5 miinus 54,3. Oho, sinä painat 7 kiloa 200 grammaa. Entä paljonko painaa minun babyni? Ahaa, selvä. Oi, jää sinä tähän hetkeksi lelujen kanssa. Nyt minä. Ahaa, selvä. Minun babyni painaa 750 grammaa. Haa, onpa hienoa.
63 senttiä. Onpa pitkä. Entä minun babyni? Tule tänne. Mitataan pituutesi. Mene makuulle. Mitataan. 43 senttimetriä. Baby, sinä olet 43 senttimetriä pitkä. Nyt minä tiedän, minkä kokoisia vaatteita tarvitset. Sain kaiken selville. Minun vauvani on 43 senttimetriä. Tämä ei sovi meille. Tämä puku on meille liian pieni. Ja tämä on juuri sopiva. Otan tämän. Kuinka paljon minun pitää maksaa? Katsotaanpa. Penniä. Olkaa hyvä. Kiitos. Näkemiin. Tervetuloa uudelleen. Riisutaan liian pienet vaatteet. Puetaan sopivat. Näinhän se ratkesi. Baby, minä ostin sinulle uuden vadin. Siinä on kukan kuva. Vast edes mittaan säännöllisesti pituutesi ja painosi. Äitien koulu. Olemme tehneet kunnon kävelyn. On aika mennä kotiin. Tule luokseni, baby. Istu. Pitää levätä. Olen väsynyt. Ai niin, pitää lämmittää vauvalle kiisseli. No. Pitää katsoa, miten äiti sen tekee. Oho, mutta Karl ei olekaan äidin kanssa, vaan siskonsa kanssa. Hyvää päivää. Mitä te haluatte ostaa? Kuivattuja aprikooseja. Täyden laukun. Haluatteko vielä jotakin? Minä haluan maistaa tätä.
Olen tulossa keittämään kiisseliä. Vai niin? Pitää siis ostaa hedelmiä kiisseliä varten. Tässä ei ole ketään. Kauppa on tässä. Hyvää päivää. Minä tarvitsen hedelmiä. Ottakaa ostoskori sisäänkäynnin luota ja valitkaa ostoksenne. Asia selvä. Hedelmät ovat ylähyllyllä. Minä otan omenoita. Punaisen. Ja vihreän. Haluan pärnän. Ja viinirypäleitä. Mitä se tekee? Kaksi omenaa, viinirypäleet ja pärnä. Hyvä. Viisi kolikkoa, kiitos. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, viisi kolikkoa. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos. Näkemiin. Ostin hedelmiä. Menen katsomaan, mitä seuraavaksi tehdään. Laitetaan hedelmät kattilaan ja peitetään ne vedellä. Aha, unohdin kannen. Mennään keittämään. Laita kattila hellalle. Selvä pyy! Ensin hedelmät pitää pestä. Minä tarvitsen ison kattilan. Tämä on pieni. Mutta tämä on sopiva. Vettä. Baby, ota lelu, niin minä katson, mitä tehdään seuraavaksi.
Karl juo kiisseliä pullosta. Onko se hyvää? Menen antamaan kiisseliä Babylle. Tuoksuu herkulliselta. Otan tuttipullon. Baby! Kisseli on valmista. Äiti opettaa. Äitien koulu. Kuka täällä itkee? Miksi sinä itket? Mitä sinä oikein haluat? Sinua pitää keinuttaa. Tule tähän luokseni. En ymmärrä. Ahaa, haluat tutin. Taisi nukahtaa. Onpa hyvä. Tutti. Ja keinuttaminen.